No ja oikein paljon tervetuloa taas uuden videon pariin. Tänään meillä on massiivinen Clash Royale-arkku. Tänään mä otan kuinka monta arkkuja. Mä otan tänään Crown Chesti, Silver Chesti ja toi noin Giant Chesti. Tavallaan jokainen on surullinen, tietää elon sattumanvaraisuuden, vaikka sinä sanot, että unohdat sen. Ei näköjään avatakaan. Täällä oli toi noin se mikä nyt Clan Chesti, ei Clan Chesti, vaan mikä oli Chesti, mä unohdin jo. Mutta se mulla on ollut tässä tietysti kuinka kauan jo. Mutta mä odotin, että mä sain muutama arku. Nyt se on hävinnyt täältä. Se on oikeesti hävinnyt. No okei, mä ei sit nää. Mutta mä pääsin just Frozen Peakiin. Mä just battlasin ja mä pääsin tänne. Ja mulla ei tosiaan mitään täältä. Joten nyt soittoisin, että mä saisin edes jotain täältä. Otetaan huono sieltä Silver Chest-arkusta. Ei tää tullut mitään, täältä ei tullut yhtäkään noita. Sitten Crown Chest. Ja mä uskon, että tulee joku uusi. Arrom. Funnase. En mä saa täältäkään mitään Frozen. Mä en saa tästäkään Crown Chestistäkään mitään Frozen. Meillä on enää yksi sittenkin. Meillä on enää toi noin. Ja voi itse odottaa sitä. Se hävisi oikeesti. Mä en avannut sitä. Miksi? Se on hävinnyt. Miksi se on oikeesti hävinnyt? Bruh. Täältä. Giant Chest. Please. Anna jotain hyvää. Vitsi. Miksi mä haluan niin vitsin? Mä en saatu oikeesti mitään uutta. Mä en saanut mitään uutta täältä Frozen Peakistä. Mulla ei ole mitään Frozen Peakistä. Siis täällä olisi vaikka mitään, mitä mä haluaisin. No Battle nyt oli ihan ok. Mulla on vasta olla pari kertaa eniten, koska Battlet ja ne on ollut ihan hyvin tuhannen balluun. Näitä ihan ilmanpuolustusta. Sitten toi noin tää näin tuplauspelli, kloonuspelli. Se olisi ihan hullu hyvä, minkä mä olisin halunnut. Tai sit, no en mä tiedä, ei Bofler ehkä niin kauhean hyvää, mutta voisin mä senkin silti ottaa. Ice mun mielestä ihan huono, vaikka se vieläkin on vähän tippaa, mutta se ei kestä yhtään. Ice Spirit olisi aika turha. Mutta sit Nike Twitchi, sitä olisi mun mielestä ollut tosi jees saada. Tai sitten Lambert, tää olisi ollut toinen, mikä olisi tosi jees saada, ettei näitä muita lekeä. Mutta me ei saada mitään noista Frozen Peakista. Mä olisin halunnut jonkun. Mä olen hyvin turhautunut nyt ja kaiken lisäksi tää, että arkku on hävinnyt. Miksi se on hävinnyt? Koska eihän se turnauskaan niin ole loppunut tai mikäli se on se, niin... Voi vitsi nyt kun mä en muista mikä se on. En mä nyt tänne halunnut, kun mä olin tänne näin ja täältä... Meidän info, mikä se nyt on taas? Tai noin. Ei, Clan Chesti. Miksi mä saa avata sitä niinku? Koska mä en avannut sitä vielä, se on 4 tuntia vielä jäljelläkin niinku, että se juttukin olisi loppu. Miksi mä en saa avata sitä niin oikeesti? Oh, no joo, okei. Okay. Me ei saa mitään hyvää nyt tällä kertaa, ikävä kyllä. Mutta toi noin, niin ehkä siis ensi kerralla voidaan saada jotain. Ees jotain joko. No joo, toivottavasti silti piditte. Muistakaan tilata ja kommentoida ja myös painaa sitä like-nappulaa. Se on taas ensi video. Moro!